Teemu Hartikainen 10-2-2 ja Sami Valtanen 21-10. Eli ihan niin kuin pakille kuuluukin. Ja nyt on rankkarikisa valmiina alkamaan. Teppo ja Pasi jatkavat tästä. Juha-Matti Aaltonen vauhdissa, sieltä tulee Aaltonen, sinisen yli vastasi Jeremenko, Aaltonen, komea harrautus sinne vasemmalle puolelle ja kiekko sisään. Näin oli mallikas suoritus Aaltoselta. Kolmas maali tähän otteluun, todella upea harrautus, niin kuin odottaa saattaa, että tämä kaveri tulee ampua rankkareita, että se aivan upea maali. Kyllä, ja näillä esityksillä kyllä, katsotaan toki turnauksen loputkin pelit, mutta Aaltosesta voi tulla sellainen jokerikortti MM-joukkueeseen, kuka tietää. Ja nyt sitten Venäjän ensimmäinen laukkuja, Sergei Mosjakin, tehnyt maalin tänään. Mosjakin pistää kiekon ohi. Harvinainen tilanne venäläisittäin. No joo, lähtee hakemaan siinä laukausta. Ehkä olisi odottanut häneltäkin vähän enää mielikuvitusta tuohon ratkaisuun, mutta Tarkki pelasi hyvin tämän tilanteen. Ei tehnyt aloitetta, maltti olla tuossa vaan pystyssä ja sitten viime hetkellä niin peitti sen verran, laukaus menee ohi. Ja nyt sitten Jussi Jokinen. Häneltä paljon odotetaan näissä rankkarikisoissa. Katsotaan mitä tapahtuu. Jokinen tulee keskelle ja eipä onnistu Jokinen. Vähän nyt kyllä pettää meidänkin odotukset. No se oli harvinaista, ettei onnistunut. Hän on aika hyvällä prosentilla tuo NHL:ssäkin pistänyt maaleja sisään, mutta niin kuin mä sanoin jo aikaisemmin, Jokinen säästää noita maaleja MM-kisoja. Näin Venäjällä olisi mahdollisuus tasoittaa tämä rangaistuslaukauskilpailu. Toinen vetäjä on Susinski, vastaan Iiro Tarkki. Susinski täältä näin, vasemmalle Tarkki torjuu nätisti siitä. Patjalla pidetään alakulma. Aivan loistavasti Tarkki jälleen pelaa tämän tilanteen ja venyttää. Oli jo vähän lähdössä toiseen suuntaan, ihmeen kaupalla saakin tuon Patjan vielä tuolta ja peittää kulma hienosti. Ja nyt on sitten Suomella erittäin maukas tilanne. Venäjällä 2 laukoja epäonnistunut, Suomelta Aaltonen onnistunut, Jokinen epäonnistunut ja nyt on Nummelin vauhdissa. Nummelin, Jeremenko ei tule Nummelinille siitä ratkaisua valitettavasti. Kovalla vauhdilla tulee Nummeliin, olisiko kiekko vähän pyörähtänyt tuossa lopussa, että sen takia tuo laukaus epäonnistui. Ja sitten Venäjän 3. laukoja. Jännittäviä hetkiä eletään. Erikoinen tilanne tosiaan, että kumpikaan venäläislaukkoja ei ole aikaisemmin onnistunut vielä. Ja nyt on Kozlovilla paljon harteilla. Hallibua, Kozlov tulee. Iso raitin pelaaja ja pistää ylös. Näin, tämä rangaistuslaukauskilpailu ei ratkea tähän. Siinä ei Tarkki uskaltanut tulla paljon vastaan, koska Kozlov tosi pitkä, ulottuva pelaaja, pitkä maila, ei viittinyt tulla. Joutuu olemaan aika paljon tuolla verkossa ja siinä Kozlov teki silloin ihan oikea ratkaisu ja lähti ampumaan, kun Tarkki ei tullut vastaan. Oli erittäin hieno viileä ratkaisu tosiaan Viktor Kozlovilta. Sitten Tarkki on siellä jo valmiina, odotellaan venäläisten laukkoja, mennään jatkovedoille. Sergei Mosjakin epäonnistui ensimmäisen kerran, katsotaan mitä nyt tapahtuu. Varmasti haluaa parantaa siitä Mosjakinin, yritys menee maaliin vähän onnekkaastikin. No niin, menee. Näytti jo ensin, että Tarkki saa sen, mutta sieltä se vaan Kailos lähti menee. Ja nyt on kova paikka Kontiolalla. Pakko tehdä maali. Kontiola muistetaan Tappara-paidasta, kävi Pohjois-Amerikassa ja tällä kaudella Magnitogorskissa Venäjällä. Kontiola vastaa Jeremenko, Kontiola hienosti pistää siinä Jeremenko maahan ja sitten kiekko ylös. Näinhän se pitää tehdä. Kontiola pisti oikeastaan vartalolla ton Jeremenko tonne pötkölle ja sen jälkeen rauhassa vei rystylle ja laittoi kiekko sisään. Ei muuta kuin jatketaan. Jeremenko katseli siinä vielä hidastusta. Areenan valotaululta halusin nähdä itsekin, että miten se Kontiola sen teki, ettei pääsisi tekemään toista kertaa. Ja sitten Viktor Kozlov. Kozlovin toinen yritys. Ei tule maalia tällä kertaa. Aikaisempi yritys oli ihan erilainen. Silloin pisti tuonne oikeaan yläkulmaan, nyt haki vasemmalle ja se sitten ei toimi. Näytti ehkä Tarkki olisi ollut vähän enemmän vastassa kuin edellisessä yrityksessä ja loistava kilpikäden torjunta Tarkilta. Ja sitten Mikael Granlund pistetään nyt aika kovaan paikkaan tässä. 18 vuotta, rapiat päälle, Helsingin IFK. Katsotaan mitä tapahtuu. Granlund tulee komeasti ja tekee hienon maalin. Ja Suomi voittaa Venäjän rangaistuslaukauskilpailun jälkeen. 5-4 Mikael Granlund iskee ratkaisuun. Kun puhutaan näitä nuorten pelaajien henkisestä kantista ja kovuudesta, niin mun mielestä tämän maalin jälkeen tarvii enää Granlundista käyttää, että riittääkö henkinen kantti. Ja tää on niitä
Muistetaankin, että näitäkin maaleja on aikaisemmin tehnyt Foppa ja kumppanit, niin loistava maali. Aivan huikea harhautus Granlundilta ja hän huipentaa myös kyllä tämän ensimmäisen aamaottelussa kaikesta hienommalla tavalla. Nousee heti joukkueen ratkaisupelaajaksi. Puhutaan kuitenkin todella nuoresta miehestä. Niin, mutta hän on ollut aina, missä joukkueessa vaan hän on pelannut, hän on ollut ratkaisupelaaja. On näköjään Vahamaan joukkueessa. Tässä vielä tämä Granlundin komea harhautus. Suomi tosiaan voittaa Venäjän 5-4 ja turnaus jatkuu lauantaina ottelua Tsekkiä vastaan ja turnauksen kaikki ottelut MTV3 Maxilla ja katsomossa. Me MTV3 puolella lopettelemme tähän. Kiitoksia teidän puolestamme ja Maxilla jatketaan vielä jälkipuintia. Hey, that's against the law. You're coming with me. Can't touch me. Can't touch me. Just like the bad guy from Lethal Weapon 2. I've got diplomatic immunity, so Hammer, you can't sue. I can write graffiti, even jaywalk in the street. I can riot, loot, not give a hoot, and touch your sister's teeth. Can't touch me. You can't touch me. What in God's name is he doing? You can't touch me. I believe that's the word. Stop. Peter time. I'm a big shot. There's no doubt. Light a fire and pee it out. Don't like it? Kiss my rough. Just for a minute, let's all do the bump.